Moi! Mitä ruokaa sä laitat tänään? Mä teen tänään espanjalaista paellaa, suomeksi paellaa. Onko ihan sama kuin Espanjassa? En tiedä, mutta ainakin tosi hyvä. Mitä sä tarvitset? Riisiä, simpukoita ja katkarapuja, sipulia ja valkosipulia, persiljaa, valkoviiniä, tomaattia, paprikaa, lisää katkarapuja ja simpukoita, sitruunaa, mulla on lime, koska unohdin ostaa kaupasta sitruunaa, chorizo-makkaraa ja mausteita. Voit laittaa kanaa, mutta tänään mä en laita kanaa. Thank you.